Pertin kanssa on tutustuttu luottamustoimissa, eli Sastamalan kaupunginvaltuustossa, tai siihen aikaan oli Vammalan kaupunginvaltuusto. Vuonna 2005 Pertti valittiin ensimmäisen kerran ja mä olin silloin jo ollut 1 kauden ja sen jälkeen oltiin 2 kautta samaan aikaan valtuustossa. Ja sen lisäksi sitten keskustan kunnallisjärjestön toiminnassa on oltu yhdessä mukana ja myöskin MTK Vammalan toiminnassa. Eli silloin kun mut valittiin MTK Vammalan toiminnan tarkastajaksi, niin Pertti oli silloin yhdistyksen puheenjohtaja. Pertistä jotenkin huokuu se, että hänellä on armeijatausta, eli hän on hyvin esiintymisessään, hyvä esiintyjä siis ja vakuuttava semmoinen ja pystyy aina perustelemaan omat mielipiteensä, että hän teki siinä mielessä vaikutuksen kyllä. Mä oon mukana tässä sen takia, että Pertti on hyvä ehdokas.